15.49. Pikkuisen pääsee karkuun tuossa viivalla, että se ylittää tuon valokennon. Eli tämä, jos sen pääsee karkuun tässä, se tarkoittaa sitä, että tämän vedon aikahan tulee siitä, kun kone lähtee liikkeelle ja se ylittää lähtöpään valokennon. Ja se loppuu, kun ylittää maalipään valokennon. Ja jos kone pääsee ikään kuin... Vihreä lippu, Pekka Herleli. Ja se aika on huonolle ja se oli sitten vielä huonompi lähtee tuo edellinen. Sieltä ensimmäisen vetoon Museoraktori alle 80.